Minä olen Salterin Paula. Toimin täällä Suonenjoen yhtenäiskoulussa apulaisrehtorina ja oppilaanohjaajana. Olen ollut täällä, siis tässä hommassa on ollut vasta 2 vuotta, että mä olen sitten tehnyt vähän muita töitä täällä Suonenjoen yhtenäiskoulussa, mutta yhteensä olen ollut täällä 10 vuotta. Mä olen ihan alkuperäisesti ensimmäiseltä koulutukselta lastentarhaopettaja. Ja sen lastentarhaopettajakoulutuksen jälkeen mä olen käynyt luokanopettajaksi ja sitten luokanopettajakoulutuksen jälkeen erityisopettajaksi, erityisluokanopettajaksi ja sitten OPO-koulutus on mulla semmoinen 5 vuotta sitten tehty siihen päälle. Tämä oppilaanohjaus on vähän semmoista, että tähän on hirmu hankala tähänkin kysymykseen sanoa semmoista yhtä yksittäistä vastausta. Minun mielestä peruskouluoppilaita opastetaan aina jokaista vähän yksilöllisesti, mutta että yritetään niissä valinnoissa tietysti kertoa vaihtoehdoista, se on varmaan se ykkösjuttu, että ensin kerrotaan mitä kaikkea on vaihtoehtona ja mitä kaikkea voi tehdä ja sitten ruvetaan vähän miettimään jokaisen kohdalla yksilöllisesti, että mikä se sitten sen kunkin kohdalla tämä valinta mahdollisesti on. Mutta ehkä niin, että yritettäisiin jokaisen kohdalla löytää niitä vahvuuksia ja kiinnostuksia ja mitä niin kuin haluaa itse tehdä ja löytää se oma kiinnostus sillä tavalla. Ja se, että miten niitä opastetaan, niin se on sitten, siinä on monia keinoja riippuen vähän ihmisestä. Toiset tarvitsevat aika paljon opastusta, toisille riittää kun antaa pelkästään jotain ideoita, että se vähän riippuu ihmisestä. Sitten 8-luokalla ruvetaan miettimään vähän näitä erilaisia vaihtoehtoja. Minkälaisia vaihtoehtoja koulutuksissa on, minkälaisia erilaisia alavaihtoehtoja on, missä mitäkin voi opiskella, koulutusjärjestelmää käydään läpi ja näin poispäin. Niin, että sitten tavoitteena olisi, että 9-luokan alkuun oppilailla olisi ne perustiedot jo valmiina. Että sitten 9-luokalla voit ruveta miettimään, että mikä näistä vaihtoehdoista olisi juuri minulle se sopiva ja sopivin ja millä tavalla ja minne. Ja sitten mietitään myös 9-luokalla, että miten peruskoulun jälkeinen opiskelu eroaa tästä pakollisesta peruskoulusta ja miten itsenäinen ihminen pitäisi olla, että pärjäisi sitten tuolla toisella asteella ja mietitään kansainvälisyysvaihtoehtoja ja mietitään sitten muutenkin tätä itsenäisen elämän tämmöisiä perusasioita. Yhteishaku on 9-luokalla semmoinen hirveän tärkeä, että oikeastaan koko syksy ensin valmistaudutaan tavalla ja toisella siihen yhteishakuun. Tietenkin tämä kesätyöpaikka-asia. Hyvin aktiivisesti pitää tietysti itse etsiä kesätyöpaikkoja ja pitää löytää niitä vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia. Tietysti kaupunki tarjoaa jonkun verran, mutta sitten niitä on muitakin vaihtoehtoja työllistyä ja löytää kesätyöpaikka. En mä oikein tässä vaiheessa tietysti voi työllistyä sillä, että osoittaa täällä koulussa semmoista aktiivista yrittelijästä henkeä ja sitten sitä kautta niin kuin aina saattaa löytää jotakin tämmöisiä työelämän kontakteja, mutta varsinaisesti hirveästi vielä niin kuin siihen työllistymiseen ei täällä yläkoulussa keskitytä muuta kuin tietysti kesätyöpaikkojen osalta. No mehän yritetään täällä koulussa kovasti kannustaa oppilaita tämmöiseen yrittelijäisyyteen, joka sitten on yksi edellytys tämmöisenä yrittäjänä toimimiseen, mutta sitten tänä vuonna minun mielestä me ollaan aika paljonkin keskitytty tähän yrittäjänä niin kuin kannustamaan teitä tähän yrittäjyyteen. Eli 7-luokalle on ollut tämmöiset business-cafeet, joissa on kerrottu, miten voi niin kuin toimia yrittäjänä, miten voi hankkia koulutusta tämmöisen nuoren yrittäjän toiminnasta. Ja sitten 8-luokalla on ollut nämä yritysmessut, jossa sitten oltiin aika tiiviistikin yritysten kanssa yhteistyössä ja aika syvällekin mentiin siihen yrittäjyyteen. Ja sitten nyt 9-luokkalaisilla oli tietysti tämä Tee se unelmaseminaaripäivä, jossa sitten tähän yrittäjyyteen yritettiin kannustaa. Että ehkä se sellainen aktiivisen kansalaisen kasvattaminen ja semmoinen yrittelijäisyyteen niin kuin tukeminen täällä koulussa on se, mikä kaikkein eniten näkyy tämmöisessä yrittäjyyskasvatuksessa. Varmaan meillä olisi paljonkin semmoisia asioita, miten me toivottaisiin, että nuoret suhtautuisivat niin kuin eri tavalla. Tietysti ihan kaikkein niin kuin ideaalisin tilanne on, jos nuoret ymmärtäisivät sen, että
tällä koululla oikeasti on merkitystä tulevaisuuteen ja jatkoon. Tämä ei ole ihan sama, vaan että tällä on ihan oikeasti tosi iso merkitys siihen tulevaisuuteen. Sen, jos nuoret ymmärtäisivät, niin sitten me oltaisiin ihan tosi pitkällä. Ja tulevaisuuden suunnittelussa tietysti se, että nuorille aika usein se on se ajattelu että aika harva pystyy vielä ajattelemaan kauhean pitkälle, että nuoret monesti elää siinä hetkessä, missä juuri ollaan, mikä on tosi hienoa. Eli se semmoinen niin kuin pitempi suunnittelu tai ajattelu on vielä aika vaikeaa tässä yläkouluiässä aika moneen.